meille keittiölle on todella tärkeää tarjota joka päivä monipuolinen, terveellinen, kaikille ilmainen koululounas. Mun mielestä parasta on se, että on tarjolla myös kasvisruokaa. Mun mielestä on ihanaa, että se on tosi terveellistä ja monipuolista. Mulla on tärkeää, kun mä harrastan jalkapalloa, niin siitä saa hyvin energiaa. Ihan kiteytä se yhteen sana, yhteisöllisyys. Siis se, että me saadaan nauttia joka päivä se lämmin maksuton ateria yhdessä. Kohdata toinen toisemme. Kun koulussa syödään, niin oppilaat jaksaa selkeästi paremmin sen jälkeen sitten keskittyä tunneille. Kokeitakin mieluummin pitää sitten vasta ruokailun jälkeen, kun vatsat täynnä ja vireystila kohdallaan. Meillä on hienoa se, että yhdessä eri oppiaineissa me harjoitellaan täällä erilaisia taitoja, tulevaisuuden arjen taitoja, joilla sitten vaikutetaan omaan itseen, hyvinvointiin ja ympäristöön. Oppilaat pääsee meidän koulussa miettimään, että miten meidän koulun kouluruokailua voisi kehittää, mitkä siinä on ne hyvät jutut ja mitkä on sellaisia kehittämiskohteita, mitä he haluaa viedä eteenpäin. Kouluruokailu, ruokakasvatus, se on niin kuin luonnollinen osa sitä jokaista päivää. Se on osa sitä meidän hyvinvoivaa koulua. Ruokakasvatus ylipäätänsä kulkee saumattomasti sen koulupäivällä.